jippopeli on pureskeltu joukkueen kesken moneen kertaan tässä nytte viimeisen 3 päivän aikana ja sieltä löytyy varmaan niitä perusteita sille ja syitä sille, miksi meidän tulos oli sen lainen ja niitä asioita me ollaan joukkueen kanssa käyty nyt läpi ja tässä kaksi ihan ok harjoitusta takana sen jälkeen ja matka jatkuu. Joukkue tarvii erilaisia kokemuksia ja kyllähän kaikki sen tietää meidän pukukopissa ja varmaan kannattajat, että sillä tavalla pohja noteeraus ja pienillä askeleilla nyt vaan eteenpäin tekemään uutta peliä, että VPS torstaina, niin siinä sitten on taas uusi mahdollisuus. Maanantaina oli palauttava harjoitus ja niille sitten tietysti, ketkä ei ollut pelannut niin hirveästi, niin semmoinen niin kompensaatiopäivä tavallaan ja nyt sitten tänään tiistaina niin käytiin enemmänkin puolustuspeliä ja niitä aakkosia siinä läpi, että mistä meidän pitää kiinni ja mitä me ei saada menettää missään pelin vaiheessa, että se on niin se iso juttu miten me puolustetaan yhdessä ja miten me prässätään ja tavallaan siinä, että vähän syitä etitty siihen, että miksi se hajosi tokalla jaksolla niin pahasti kuin se niin kuin hajosi. Olen melko varma siitä, että me tullaan kuitenkin torstaina hieman eri ilmeellä kuin me tultiin niin kuin lauantaina ja tietysti niin kuin, että meillä vaan pitää olla oikeanlainen asenne tehdä niitä oikeita juttuja. Et välillä kun meillä tulee vaikeita hetkiä, niin me ruvetaan pelaamaan vähän kaverin puolesta ja yritetään tehdä pelistä vaikeampaa kuin mitä se on. Että pysyttäisiin niissä oman pelipaikkakohtaisissa jutuissa ja siitä, mitä multa vaaditaan tämän joukkueen eteen pelaamiseen, niin mä uskon, että me palataan tuossa raiteille kuitenkin. No kyllä se jippopelin jälkeinen fiilis oli aika surkea ja sitten pelin jälkeen käytiin jonkun verran läpi ja sitten kun yö oli saatu nukuttua, niin ensimmäinen juteltiin vähän pelaajien kanssa, että mikä siinä meni pieleen ja mitkä on ne korjausliikkeet, mitkä meidän pitää tehdä sen, että tuommoinen ei toistu. Ja sen jälkeen oli vielä, oli valmennuksen kanssa oli palaveri ja sieltä tuli kans, missä asioissa pitää parantaa. Ja sitten nyt me lähdettiin tällä viikolla ihan perus, miten puolustetaan joukkoina ja eri tilanteissa ja siitä se sitten lähtee eteenpäin. No Vaasahan, niillä on tullut paljon uusia pelaajia ja varmasti vahvistunut viime vuodesta. Meillä oli viime vuonna jo tasaisia pelejä siellä ykkösessä heitä vastaan ja kyllä mä otan sitä kovaa kamppailua ja meillä on ehdottomasti taas niin kuin näytön paikka, että saadaan se edellinen peli unohdettua sieltä ja nyt meillä on taas paikka näyttää, että minkälainen joukko me oikeasti sitten ollaan. Että siihen mennään sitten aivan varmasti satalasissa, joka ei tulevalle kaudelle tavoitteet on semmoisia. Yritän pitää samaa roolia kuin mikä viime vuonna siinä mulla oli, että siinä keskentällä semmoinen tasapainottava pelaaja ja joka tasolla pitää pystyä nostaa itseä, että pystyy pitämään rooli siinä ja oikeasti voi auttaa joukkoja siinä roolissa. Ja totta kai joukkona me ollaan nyt uusi joukkoja tässä, näin kaikilla kovaa näytä haluaa, niin kyllä me pitää sitten pärjätäkin siellä sarjassa, ei me haluta, että tästä tulee mikään käynti. Kyllä se on niin kuin se minimitavoite.